Tervetuloa Kotec-hankkeen toiseen webinaariin. Viimeksi puhuttiin siitä, että mitä se avoin sisältö on ja mistä sitä löytää. Ja nyt katsotaan sitten, että miten sitä omaa sisältöä kenties voisi julkaista ja nimen avoimena sisältönä. Äänessä siis Tarmo Toikkanen, opetan tekijänoikeusoppaan kirjoittaja ja aika monta vuotta tässä opettajien kanssa näiden tekijänoikeusasioiden ja avointen lisenssien kanssa pyörinyt. Ja eipä sen isompia esittelyjä, että lähdetään suoraan asiaan. Ja ensinnäkin sanoisin sen verran, että kaikkea mitä teette ei kannata julkaista. Tiedän, että itsekin välillä kun opetustehtäviin joudun, niin välillä tulee sitä niin sanottua omeripavalmistelua, eli siinä vaiheessa kun ollaan luokkahuoneen ovea avaamassa, niin siinä tulee viimeisimmät ajatukset vielä, että mitenkäs tämä oppitunti vetästäänkään. Eli kaikki meidän tekemä aineisto ei ole siinä kunnossa, että sitä kannattaa maailmalle levittää. Netti on ihan tarpeeksi täynnä huonoa sisältöä. Eli ei pidä semmoiseen mennä, kun jotkut ajattelee, että pitäisi, kun kerran verorahoilla maksetaan opettajien palkat, niin kaikki opettajien tekemä aineisto pitäisi olla avoimesti verkossa. Se ei ihan näin kuitenkaan mene. Eli tavallaan, että se vaatii enemmän työtä, että se mikä tahansa materiaali, mitä teettekään, on ensinnäkin siinä kunnossa, että se on teidän mielestä hyvä, mutta sekään ei vielä riitä, koska se kuitenkin, te voitte käyttää sitä tehokkaasti omassa opetuksessanne, kun te tiedätte sen taustan ja miten sitä kannattaa käyttää, muut ei sitä tiedä. Että tavallaan siitä puuttuu se tuotteistusprosessi ikään kuin, että kuinka annetaan muille opettajille ohjeita siitä, että kuinka tätä kannattaa opetuksessa käyttää. Tai jos te julkaisette materiaaleja itseopiskelumateriaaliksi, niin silloin se tarkoittaa, että se materiaali pitää toimia ilman teitä. Niin se vaatii enemmän niin kuin yksityiskohtia, enemmän sen asian tarkempaa käsittelyä siinä itse materiaalissa. Eli kannattaa nimenomaan miettiä, että sellaiset aineistot, joihin te olette käyttänyt paljon aikaa, olette jostain syystä niistä erityisen kiinnostuneita ja olette niitä työstänyt ja hienonut pidempään, ja niistä tulee todella hyviä, niin että niihin ehkä sitten satsaa sen pikku verran lisää tai isonkin määrän lisää aikaa, että niistä sitten tulee hiottuja paketteja, jotka sitten, joista on lisäarvoa muille opiskelijoille tai opettajille. Ja sellaisia sitten lähdetään julkaisemaan. Eli se näin niin kuin alkuun, että kaikki ei pidä sinne tai kannata sinne nettiin viskata ihan noin vaan. Ja sitten toinen ihan tärkeä havainto, siis tämä nyt edelleenkin on monella, etenkin nuoremmalla porukalla, mutta kyllä tässä nyt ihan opettajillakin monella menee tämä pieleen, että ajatellaan sillä tavalla, että jos jotain on netissä, niin sillähän voi tehdä mitä vaan. Ja näinhän se ei kuitenkaan ole. Eli se, että joku laittaa nettiin sisältöjä, niin se lähinnä nyt antaa niihin sisältöihin pääsyn, mutta siihen ei liity minkäännäköisiä käyttöoikeuksien antamista. Eli muiden sisällöt, jotka netistä löytyy, niin niille ei saa tehdä ihan mitä lystää. Eli tekijänoikeudet edelleen pätee, tekijällä on yksin oikeudet. Eli sama kuin ajattelette itse, että jos te laitatte jotain omia sisältöjä nettiin, niin eihän se nyt ole noin vaan ok, että kuka tahansa tekee niistä kirjan ja myy sitten kirjakaupassa sitä ilman, että teillä on mitään osaa ja arpaa siihen. Eli kyllähän se näin menee, että siinä jonkinnäköisiä lupia tarvitaan, kun jotain tehdään. Ja nimenomaan näin päin se menee. Tässä vaiheessa esittelen teille tällaisen todellisen hahmon, jonka nimi on tekijänoikeus Keiju. Se on semmoinen tuon näköinen kaveri varmastikin, joka leijuu, joskin se on pääasiassa näkymätön. Ja aina kun kuka tahansa tekee jotain, jota tekijänoikeuslaki suojaa, niin tekijänoikeus Keiju tulee ja heilattaa taikasauvalla ping, ja sinulla on yksin oikeudet. Ja tätä Keijua ei voi pysäyttää. Eli kaikki saavat tekijänoikeuksia, tekijän yksinoikeuksia tekemiinsä juttuihin välittömästi, kun niin kuin lain kriteerit täyttyy. Kun tekee jotain riittävän omaperäistä tai kun tekee esimerkiksi valokuvia tai ääni- tai videotallenteita, niin niihin syntyy automaattisesti tekijänoikeudet tai lähioikeudet. Kuten sanoin, se Keiju ei pysäytetä. Eli näistä oikeuksista ei voi kieltäytyä. Eli teille tekijöinä tulee yksinoikeudet niihin teidän tekemiin sisältöihin. Siitä ei voi kieltäytyä. Teillä on ne yksinoikeudet. Eli kukaan muu ei saa periaatteessa tehdä sille teidän aineistolle mitään, mitä nyt laki ei erikseen sallii. Esimerkiksi sitaatin voi ottaa,
opettajat voi kenties valokopioita, osittaisia valokopioita ottaa teidän aineistosta, mutta siinäpä ne suunnilleen on ne oikeudet. Eli jos te haluatte, että teidän sisällöllä muut voi tehdä jotain, esimerkiksi että muut voisivat vaikkapa levittää teidän sisältöä netissä tai antaa vaikka kopioita opiskelijoille, niin siihen pitää antaa lupa. Teidän pitää se tehdä. Se ei tule mitenkään, se ei tule sille ajattelemalla, että no enhän minä, jos en minä sano tuolla mitään, että kopiointi kielletty, niin sitten sitä varmaan saa. Se ei mene niin päin. Jos te ette sano mitään, niin kopiointi on kielletty. Se on se aloitusarvo. Jos te haluatte, että sitä aineistoa saa levittää tai kenties muokata tai parannella, niin siihen pitää antaa lupa. Ja juu. Jonkin verran näkee tällaisia, että sit siellä että jotkut hyvää hyvyyttään sitten sanovat, että saa käyttää opetuksessa tai saa käyttää jossain tilanteessa. Ja tämmöinen sanamuoto, tietysti se nyt jonkinnäköinen lupa sitten tietysti on, mutta onhan se aika epäselvä. Mitä se tarkoittaa, että saa käyttää opetuksessa? Mitä tarkoittaa opetus? Tarkoittaako se maksullista yksityisopetusta? Tarkoittaako se peruskouluopetusta? Tarkoittaako se yliopisto-opetusta? Tarkoittaako se maksullisia firmojen järjestämiä kursseja? Mitä se tarkoittaa? Mitä tarkoittaa käyttäminen? Saa esittää videotykillä? Saako printata? Saako kopioida? Saako pistää kirjan kansiin ja myydä opiskelijoille satasen kappalehintaan? Se kaikki on käyttämistä. Eli tuommoinen sanamuoto ei oikein toimi. Se on niin epämääräinen, että sitä paistaa läpi, että se tekijä ei ole itsekään miettinyt loppuun asti, että mitä lupaa se on antamassa. Eli kannattaa se käyttölupa antaa sellaisessa muodossa, että se on selkeä. Ja nyt oikeastaan tähän on yksi selkeä vastaus, miten tämä kannattaa hoitaa. Se on Creative Commons-lisenssit. Nämä on nyt 15 vuotta ollut maailmalla käytössä. Eli, ja niistä on tullut se maailman niin kuin standardi, miten avoimia sisältöjä lisensoidaan, eli miten sisältöön liitetään käyttölupa siten, että muut voivat sitä joillain ehdoin käyttää. Eli jos tuon näköisiä symboleja näkyy vaikkapa netissä tai kirjan sisäkannessa, niin se on aika vahva vihje siihen, että kyse on avoimesta sisällöstä. Ja ehkä näytän siis, en mene tekijänoikeuksiin sen enempää, kun näytän vaan tämän kuvion. Tässä on kaikki Suomen lain antamat erityisoikeudet opetukselle. Kuten näkyy, siellä on kaiken näköistä kiinnostavaa valokopiolupaa ja oikeus esittää opetuksessa ja näin päin pois. Ja nyt se ongelma tässä on se, että nuo kolme tai tuossa noin pari punaista laatikkoa rajaa tuommoisia lupia, jotka ei kauhean hyödyllisiä enää ole, kun opetus tapahtuu tietotekniikan välityksellä tai etäopetuksessa. Jolloin tuossa on ihan vaan näiden muiden lupien rinnalla heitetty tämä CC, eli Creative Commons lisensoitu sisältö, niin siitä jo näkee, että se on itse asiassa aika tärkeää, tai jos ajattelette muita opettajia, saman aiheen opettajia, niin se, että jos löytyy omaan opetukseen käytettävissä olevaa, niin sille hyödyllistä materiaalia avoimena sisältöä, niin se on aika arvokas asia, koska tietokonevälitteiseen opetukseen ei Suomessa kauhean hyvin noita lupia ole. Eli muut opettajat on jokseenkin pulassa myöskin sen kanssa, että he eivät voi kovin hyvin käyttää ikään kuin olemassa olevaa yhteiskunnan tuottamaa sisältöä. Niin se, että jos joku opettaja tuottaa hyvää materiaalia, niin sen jakaminen on entistä tärkeämpää. Se on paljon tärkeämpää nyt kuin mitä se oli 10 tai 20 vuotta sitten. Okei, ei tekijänoikeuskommervenkeistä sen enempää. Okei, eli jos teillä nyt on jotain sisältöä ja te haluaisitte sen julkaista ja te haluaisitte sen julkaista avoimella lisenssillä, joka muun muassa mahdollistaa, että muut opettajat voisivat sitä sisältöä hyödyntää, vaikkapa kopioida sen itselleen ja muokata, sovittaa omaan opetukseensa, lisätä siihen kenties omia esimerkkejä ja sitten esittää sen opetustilanteessa, laittaa oppimisalustalle jakoon, kenties vaikka julkisestikin blogiin, niin tähän teidän pitäisi antaa jonkinlainen lupa. Ja se lupa annetaan sillä, että teidän sisältöön tulee sitten tämmöinen Creative Commons-lisenssi. Ja tämä on siis hyvin helppo ja vaivaton prosessi, eli te ei tarvitse hankkia mitään lupaa miltään organisaatiolta, ei tarvitse rekisteröityä minnekään palveluun, ei tarvitse käyttäjätunnuksia, ei tarvitse maksaa mitään.
Ainoa, mitä tarvitsee tehdä, on se, että jollain tavalla siihen teidän aineistoon tai sen aineiston yhteyteen lisäätte tiedon siitä, että tämä aineisto on Creative Commons-lisenssille julkaistu. Ja kun sen tekee ohjeiden mukaan, niin sitten se on sillä selkeä. Ja kaikki helpointa tosiaan mennä tuohon osoitteeseen creativecommons.org kautta choose. Eli valinta, sieltä tulee tuo kuvan näköinen tuommoinen lisenssi valitsin, joka siis näyttää lähempänä tältä. Siinä on oikeasti vain oikeastaan kaksi kysymystä, joihin pitää vastata. Eli tässä näin, eli saavatko muut muunnella sitä teosta ja jakaa sitä, niitä muunnelmiaan? Kyllä, ei, tai sitten kyllä samalla lisenssillä. Ja sitten, että sallitaanko teoksen kaupallinen käyttö, kyllä vai ei. Siitä tulee se lisenssi, eli tässä on muutamia vaihtoehtoja. Eli tässä nyt se, että te voitte ikään kuin omien tarpeidenne mukaan miettiä, että millaisia rajoituksia te haluatte laittaa. Haluatteko te pitää, varata ne kaupalliset käyttöoikeudet itsellenne? Jos haluatte, niin sitten ette salli tässä lisenssissä kaupallista käyttöä. Mutta jos teistä on ok, että muutkin voi kaupallisesti hyödyntää, niin sitten ne kaupalliset käyttöoikeudet voi myöskin tähän lisenssiin ottaa mukaan. Ja sieltä se lisenssi tulee sitten. Tuossa sivulla vähän alempana sitten näkyy, siellä voi laittaa vähän lisätietoa, voi syöttää sinne, että kuka olette, mikä on teoksen nimi ja näin päin pois. Sitten tuosta lisenssimerkinnästä tulee vähän tarkempi, mutta sieltä sitten löytyy valmis HTML-koodinpätkä, jonka voi vaikka verkkosivulle laittaa, tai tällaisen tämän tekstin voi sitten laittaa siihen materiaaliin itseensä. Nyt niin kuin vertailun vuoksi, jos katsotaan tätä diapakkaa, mitä mä tässä esitän, niin täällähän se on kanssa, tuossa noin. Toi logo yleensä on hyvä laittaa, se, kun ihmiset tietää, mitä se tarkoittaa, niin se on ihan näppärä, mutta se ei tarkkaan ottanut tarpeen. Eli toi teksti tuossa, jossa sanotaan, että tämä teos on lisenssoitu, ja sitten siinä on mainittu tuo lisenssin nimi ja linkki siihen lisenssitekstiin, niin se on se, mikä tarvitaan. Eli tuo on tuossa, se tarkoittaa, että tämä diapakka on avoimella lisenssillä julkaistu. Eli se ei tuon vaikeampaa ole. Eli täältä sitten löytyy eri formaatteja, jos et ole webiin tekemässä, tuolta löytyy ihan tavallinen teksti, jonka voi laittaa. Löytyy myöskin XML-muotoista formaattia, jonka voi upottaa vaikkapa PDF-tiedostoihin ja muihin vastaaviin rakenteisiin dokumentteihin. Mutta siihen löytyy ohjeita. Esimerkiksi ihan creativecommons.fi-osoitteessa on ihan suomenkielisiä ohjeita siitä, kuinka tämmöinen CC-lisenssi merkitään erinäköisiin tuotoksiin. Siinä vähän tietysti vaihtelee, että onko kyseessä video vai kirja vai blogikirjoitus vai valokuva, että vähän eri tavallahan se tulee sinne näkyviin, mutta jotenkin se sinne kuitenkin merkitään. Ja se ei siis ole vaikeampaa sitten lopulta, kun se merkintään tuossa ja te julkaisette sen teoksen vaikkapa netissä, niin silloin se on avointa sisältöä. Ja tässä on tosiaan noin 6 lisenssiä plus tuo CC0. CC0 nyt on vähän eri eläin, se lähinnä sanoo, että tekijä ei halua mitään yksinoikeuksia pitää itsellään, että luopuu kaikesta, mistä vaan voi luopua. Mutta nämä 6 muuta tässä, nämä on nämä peruslisenssit, mitä nyt yleensä ehkä näkee. Näissä on nyt näistä ehdoista eri yhdistelmiä, jotka tavallaan tulee siitä, että kun lisenssi valitsemassa on niihin 2 kysymykseen vastannut, niin sieltä sitten joku näistä lisensseistä tulee. Ja ihan nopeasti käyn vaan läpi, että mitä nämä eri ehdot käytännössä tarkoittaa. Tämä nimeäehto edellyttää, että tekijän nimi mainitaan, ja se oikeastaan on kaikissa näissä lisensseissä mukana. Sitä ei oikeastaan voi valita poiskaan, ja se on ihan hyvä juttu. Kyllä nyt yleensä varmaan, jos jotain jaatte, niin tavallaan tarkoitushan on se, että muut nyt sitten näkee, että mitä hyvää te olette tehneet. Ikään kuin mainetaloushan tässä on se, että sitä siinä ikään kuin kasvatetaan, näytetään sitä omaa osaamista. Ja silloin tietysti on tärkeää, että se oma nimi näkyy, mihin ikinä se teos sitten kulkeutuukaan. Te voitte valita tämän ei-muutoksia-ehdon, joka kieltää teidän teoksen muuntelun. Siinä on vaan hyvä olla tarkkana, etenkin jos teette oppimateriaalia. Oppimateriaali yleensä ei kauhean pitkään pysy käyttökelpoisena, tai siis se, niin kuin muutaman vuoden välein sitä yleensä tarvitsee vähän päivittää ja parantaa. Et yleensä että se, että jos te tämmöisellä ehdolla estätte sen parantelun, niin se tarkoittaa, että ainoa, joka sitä materiaalia voi parannella, on te itse. Kukaan muu ei saa sitä tehdä. Mutta voi hyvin, niin kuin kannattaa ajatella, että jos te sallitte muuntelun, niin se tarkoittaa, että muut voivat ikään kuin tehdä osan siitä päivitystyöstä, että ei ne tarvitse tehdä sitä itse. Ja samoin ehdolla te voitte varmistaa, että jos muut sitten muuntelevat sitä teidän teosta, parantelevat sitä,
ja julkaisevat, niin heidän on pakko ne omat muutoksensa myöskin tällä samalla lisenssillä julkaista. Niin sillä varmistatte sen, että myös teillä on ikään kuin vastaavat käyttöoikeudet muiden tekemiin muutoksiin. Tämä on tämmöinen wikimäinen työskentelytapa, että kaikki saavat editoida sitä tiettyä tuotosta. Niin tämä on sillä tavalla ihan hyvä ehto varmistamaan sen, että semmoinen materiaali, joka voisi kuvitella, että se kehittyy ja paranee muidenkin panoksen avulla, niin että se pysyy vapaana sisältönä tai avoimena sisältönä. Ja viimeinen ehto on sitten tämä NC, epäkaupallinen tai ei-kaupallinen, joka sitten kieltää kaupallisen käytön, eli lisenssi ei koske kaupallista käyttöä. Siinäkin kannattaa vähän miettiä, että mikä se on, että tietysti ajattelee, että mikä se yleisö on, että tutkinto-opetus, perusopetus, ne nyt Suomessa ei ole kaupallista toimintaa, mutta heti jos ammattikorkeakouluopettaja menee yritykselle heittämään luentoa, niin se onkin kaupallista toimintaa, ja silloin ei voi tämmöistä materiaalia siellä sitten käyttää, missä NC-ehto keikkuu mukana. Eli se jonkin verran rajaa sitä, että mihin teidän aineistonne voi käyttää. Joo, eli tässä on nämä lisenssit taas, ja nyt sillä jos nyt ihan tälleen ehdottaisin, niin väittäisin, että oikeastaan oppimateriaalille toi CC by SA olisi melkein semmoinen oletussuositus, eli tekijänimi mainitaan, ja jos joku muuntelee, niin se on jaettava samalla lisenssillä. Se niin kuin pitää huolehtia, että teos ja sen parannellut versiot pysyy avoimina. Se olisi niin kuin hyvä lähtökohta. Jos haluaa mennä vähän avoimempaan suuntaan, niin sitten tämä CC by, joka mahdollistaa sen, että joku voi tehdä paranteluja ja julkaista ne suljettuna sisältönä. Jos tuntuu siltä, että se haittaa, että joku vaikka tekee sitä oppikirjan ja myy sitä sitten kaupallisesti ilman, että te saatte mitään rahaa. Teidän nimi näkyy siellä kyllä osatekijänä, mutta rahaa siitä ei tule. Et jos semmoinen tuntuu hyvältä, niin silloin tämä CC BY on avoimempi ja ikään kuin antaa enemmän isomman yleisön. CC BY SA tekee tämmöisen kaupallisen kirjan tekemisen hiukkasen vaikeaksi, koska se kaupallinen kirja sitten pitää myöskin avata, niin kuin samalla lisenssillä avata, ja kaupallinen kustantaja ehkä ei halua näin tehdä. Jonkin verran näkee sitten tätä CC by NCSA, eli siellä erikseen toi kaupallinen käyttö kielletään, mutta jotenkin väittäisin, että oppimateriaalin tapauksessa se on vähän turhaa rajoite, ja just kun sama opettaja voi vähän eri tilanteissa ikään kuin päätyä kaupallisen toiminnan puolelle, niin se voi olla hankala niin kuin sille jatkokäyttäjälle. Niin väittäisin, että tuo CC by SA on se, joka tekee semmoisen kaupallisen väärinkäyttämisen aika vaikeaksi, mutta mahdollistaa semmoisen mielekkään kaupallisissakin ympyröissä tapahtuvan materiaalien käytön kuitenkin tekee sen mahdolliseksi. Joo. Eikä siinä muuta. Ehkä nyt sanon sen verran vielä, että sitten jos te opettajina sovitte vaikka työnantajan kanssa, että teette jotain aineistoa, teette jotain materiaalia, niin tilanne tällä hetkellä se, että kuka omistaa mitä oikeuksia, on pikkasen epäselvä. Tai se opettaja tietysti omistaa oikeudet siihen tekemään aineista, mutta mitä se oppilaitos saa tehdä, on hyvin epäselvää. Niin käytännössä kannattaa tällaiset asiat sopia kirjallisesti, että mitä oikeuksia sillä työnantajalla tähän aineistoon on tai ei ole. Ja tässäkin vinkkinä voitte sopia asiasta myöskin sopimalla sen, että teette CC-lisenssillä. Eli sopimuksessa sanotaan, että teette tietyn aineiston niin julkaisette tietyllä CC-lisenssillä. Eikä tarvitse sen enempää miettiä, että mitä oikeuksia kenties työnantajalle tarvitsee antaa tai siis oppilaitoksen opiskelijoille tai näin. Että se CC-lisenssi antaa sitten tietyt oikeudet kaikille maailman ihmisille ja organisaatioille. Ja se sitten monessa tilanteessa on ihan riittävä, sillä se sopimuskin lyhenee aika paljon. Jes, siinähän se suunnilleen on. Lisää tietoa opettajantekijänoikeus.fi, oikeastaan myöskin creativecommons.fi suoraan sitten avointen sisältöjen käyttöön. Siinäpä se, ja seuraavassa webinaarissa sitten uudet aiheet.